Naapurista kuuluu pala kantahti, jalkani poppi kukkutti. Ievan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllähän Ieva se jututti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijassa näitä. Salivili hikkuttu, putta, hiljalleen. Ievan suu oli vehnää sellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Eikö me poikoo märkyys haittaa, sillä koskoo lajiessa laitaa.